Tilaa mojito. Miten mojito tulee? Sanokaa nyt helvetti joku, sanotaan jo 3 viikkoa. Mitä mojito tulee? Tilaa mojito. Mä en helvetti tiedä mitä he tulee. Mojito on hyvin hermän juoma. Mojito, mojito, mojito. Mojito. Katsotaan nyt muistan kun on jäljellä. Täällä mikä siis mojito sanoo, niin mikä on hinta yleensä? Mikä on yleensä hinta, mitä siis joutuu maksaa? Onko kallis vai onko halpa? No mikä on yleensä hinta? Kai joku hinta sanoo, että onko kallis vai mitenkä? Samaa luokkaa kuin hohhupatteri. Mikä hohhupatteri? Kossupatteri ei tarkoita siis. Mojito, mojito, mojito. Koita muistaa. Mojito. Mikki suunnilleen 70 €. Kallis rinkki kyllä saatana, mutta ehkä se kerran voidaan ottaa. Mojito. Mojito. Moikka! Mojito. Meillä ei vaihtoehtoista mojittoja. Käypäs joku muu? Onko vastaavaa? Ei oo mitään Irmaa. Mm. Mitä? Irmaa vähän. No Irma. No sitä sitten.